Arvoisaa iltaa, hyvät ihmiset, ja tervetuloa seuraavaan osaan, jossa pelaamme yhdessä Kingdom Hearts-peliä. Prinssi Ali, joka ei ole prinssin puvussa. Ei, meillä on paavipuku, joka tuonne paavihattu ainakin äänessä. Prinssipuku koko pelissä? Ei tässä pelissä ole. Oh, tosiaan äänessä on Andy Liini täällä. Ja Janie. Ja niin. Oliko se tuonne napinakin? Vain yksi saa koskea timanttiin. Niin, tosin tässä paikassa tässä pelissä on monta tommoista timanttia, ja niistä aktivoituu oikein tämmöisiä. Täällä voidaan sitten hyppelehtiä tuota arkuille. Siinä on erilaisia. Kyllä jännä. Ja siinä ei tonne tarvitse kyllä päästä mitenkään, että... Eikö sinä voi uida? Ei, mutta ei voi, vedestä ei voi hypätä. Se on se juttu. Jaa. Mutta sen sijaan voi mennä tänne... Vuola. Vuolaan. Mm. Sitä voimme koskettaa itse. Tuolta avautuu ovi, mutta muistaakseni nyt tonnekaan ei ihan heti päästä. Mutta tässä pelissä on aika poikia nimittäin. Nää tyypit osaa uida vesiputosta ylöspäin. No on ne kyllä aika poikia. Se on aikamoinen saavutus kyllä omastakin mielestäni. Ihan kieltä tahansa. On. Ja vilkaistaanpas. Tää meni takaisin sinne ylös, tais mennä eikö vaan. Ihmeiden onkalo on yksi luola. Tänne missä olimme viimeksi, joten mennäänpä takaisin alas. Ja nyt viime kerralla tosiaan tuossa maassa. Niin viime kerrallahan tosiaan jäimme sinne Arkamioon ja sieltä oli semmoinen pilaritiellä. En muista. Että me päässeet asiassa eteenpäin. Niin se pilari on nyt tässä. Jaa. Joten... Kutsukko sä henkeä avuksi? En kutsu henkeä avuksi, vaan mäiskin sen pilarin. Jaa. Ja nyt se putoaa sieltä ylhäältä niin, että päästään läpi. My first wish, genie. Show me the keyhole. Jafarillakin on niinku pullatuunissa. Tuosta tuli mieleen, että muistaakseni lukki jonkun semmoisen jutun, että kun oli Jasminen, tai kun käsikirjoitti alkoi Jasminesta kehitettiin hahmoa, niin siinä lopussa, kun Jasmin joutuu tähän, mikä tää on, tää tiimalasi, niin. Ja siinä niin Aladdin pelastaa, niin siinä olisi ollut ideana, että Jasmin olisi pelastanut itseänsä, että hän olisi saanut jollain tiaralla sen rikki tai jotain. Yeah. Että siitä olisi saatu, että hahmo ei olisi niin tälleen kiinni siihen mieheen, vaan että hän kehittyisi paljon enemmän. Se on sikäli tosi mielenkiintoinen ja hyvä ratkaisu, mutta en tiedä. Ehkä se on vaan semmoinen, että prinsessa pelastaa prinsessankin. No joo. Ja onhan se Aladdin kuitenkin elokuvansa päähahmo. On. Se oli kyllä mielenkiintoista lukea, kun tässä oli myös tämmöinen kommentti tästä Jasminen luonnekehityksestä, että kuinka hän on niin riippuvainen tästä prinsessa koko elokuvan ajan. Niinhän aika lailla kyllä on. Vaikka ajatellaan, että hän koittaa kuitenkin tehdä sitä, että pääsee pois sieltä palatsista ja menee itse sinne ulkomaailmaan, niin erityisesti vähän niin kuin tyssäätyy heti alkuunsa, kun se yhtäkkiä antaa se omenna sille, jaa, niin josko, jos maksaksi. Niin. Hän tosiaan ei tiennyt. Niin, semmoinen joku, että ajatellaan, että se sinne edelleen liventuu, mutta kuitenkin semmoinen savaistuttava hahmo, että on ollut aina joku suosikkiäni. Ja tämähän on kuitenkin enemmän roolissa kuin vaikka prinssi Ruusunen, joka omassa leppässä on niin sivuroolissa kuin olleja voi. Voisin näinkin asian ilmaista. Vai mikä on oma suosikki prinsessasi? No, sitä mulla ei kyllä ole. En oo niin syvällisesti asiaan syventynyt. Jos mennään vaan ulkopuolisesti, ei ulkonäöllisesti, niin mikä sitten? No, onhan tietysti totta, että varmasti minun lisäkseni monet muutkin pikkupuolet kuolasivat Jasminellä. Ainakin se vartalo on kyllä aika tommonen niin kuin... Tiukka. Murkas. Niin, tai sanoisin jopa semmonen niin kuin unelmanomainen. Ei kuitenkaan Jessica Rabbit. No ehkä semmonen, mutta moni varmasti maksaisi semmoisesta vartalosta euroa jos toisenkin. En tiedä.
Mutta kun miettii Disneyn vartaloja, monet aina sanoo, että niillä on niin epäsuhtaiset vartalot. Niin en nyt sanoisi, että kyllä muista joku Pocahontas tai Esmeralda aika normaalin näköisiä. No, täytyy tähän väliin sanoa, tuossa löytyi just tämmöinen torn page, eli revitty sivu. Mistä kirjasta? No me näemme sitten myöhemmin, kun pääsemme siihen vaiheeseen. Ahaa. Mutta tässä vaiheessa voidaan nyt jättää kuitenkin se ihan tänne huomaan. Niitä oli muistaakseni 5 kappaletta. Jännä. Hyvin jännä. Nyt vaikuttaa siltä, että ollaan löydetty kaikki. Tosiaan kaikki täältä alakerrasta. Joten nyt on enää sitten matka mennä sinne harrekkaamme takaisin, jos nää hemmetin lavalta opettaisi mäiskimisen, niin olisi oikein mukava. No, antaa näiden vihollisten olla. Mä nyt tarvitse erityisemmän paljon kehitystä tähän väliin. Epakoita ei kyllä Disney-lokkaisi kauhean näkynyt. Ehkä niiden kannattaisi hieman laajentaa repertuariaan siihen. No voihan se olla siinä uudessa Zootopiassa, jossa kaikki on eläimiä. No joo. Mistä sitä tietää? Ei ole tähän mennessä, aika teaserissa ei näkynyt. No, se oli niin pieni teaseri, että kehittyä on tuolla. Onko sinun suosikin mikä semmonen eläinelokuva muuten? Mistä näet olla Basiliiri? Oho, putosin. Olisiko Basiliiri? Muistat ne pidit siitä? Kyllä se ihan hyvä elokuva oli. Vaikka no. Sehän on tosi paljon noottia, mutta ihmettelen kyllä, että siinä oli suomiruppi kyllä vähän hämmentävä, sanotaanko näin, mutta... Miten niin hämmentävä? Siis hämmentävä siihen, että siinä on ihan eri porukka, mitä ikinä aikaisemmin ollut, eikä se suomiruppi koskaan edes jatkanut. No ja sillä on merkitystä. Nyt se vaan oli hämmentävä. Ja kun se tavallaan tyylillisestikään ei sopinut, niin, tai en sopinut, mutta siis kuulostaa no siis itse asiassa tämä porukkahan on dubannut kyllä muita elokuvia. Niin, mutta ei Disney. No, ei olekaan, mutta on kuitenkin. On. Että ei ole täysin... Never heard ei ole. Niin. Eikö se oli joku teatteriporukka vähän niinkin? Ryhmäteatteri. Joo, ryhmäteatteri, joo. Onko jotain siellä Jarmo Harjula? Joo, aika muistaakseni muistaakseni jopa näin, että kätevää hän tai seuranneet, niin sarjassa esiintyvä Annu Valonen duppasi myöskin Basiliirissä. Joo, hän oli kuningatar. Muistaakseni, ainakin Wikipedian mukaan. Joo, äkkiseltään en muista leffan lopusta katsonut noita näyttelijöitä, mutta... Mut minä muistan, että me katsottiin, että se oli justiin se kuningatar. Ja se kuningatar robotti äänessä. No totta kai. Mutta elokuvassa minusta aivan ihan semmonen se pikkutyttö, kun se huutaa sitä isukkia siellä, se on niin isäpä. En kommentoi. Ja nyt pääsemme tästä eteenpäin, kuten näkyy, tie on auki. Otetaan tuosta voimat takaisin ja rahaa. Otetaan mittaa Jafarin kanssa. That boy again? He is more persistent than I expected. Why not explain the situation to that boy, Riku? Doing so may actually prove useful to our... Wait a second. Are you Maleficent? Jafar, let Jasmine go! Not a chance. You see, she's a princess. One of seven who somehow hold the key to opening the door. Open? The door? But you fools won't live to see what lies beyond it. Genie, my second wish, crush them! Genie, no! Sorry, Al. The one with the lamp calls the shots. I don't have a choice. Tuohan suoraan elokuvasta, kun se minkin sanoo, että sori, mulla on uusi herra. Näin kävi. Ja pääsimme taistelemaan Jafaria vastaan tosiaan. Ja sehän oli pahatar myös siellä.
ja oli myös henki on tässä. Hän on myöskin pahiksena. Hän on juu, hän ei häntä voi saluttaa mitenkään tuon iskettä. Vaan seuraa sua ympärillä ja tekee iskuja silloin tällöin, mutta ne on kohtalaisen helppo väistää ja kun Jafar pysyisi vaan vähän paikallaansa, niin olisi kyllä paljon parempi. Joo. Pakko myöntää, että en ole koskaan ikinä ymmärtää tämmöstä, kun tiedän, että monet harrastaa äänessä semmoista fanfikkiä, se kirjoittaa kaksi hahmoa eri paikoista ja ne on, elää jotenkin samassa maailmassa. Ja jotenkin tuo ajatus, että Jafar ja Pahataro on kimpassa, niin tai tolleen, että tappelee sama loppuun, niin tuntuu omasta kestä niin oudolta, että... Hyvä. No se voi olla, kun itse kasvaa niihin niin jumiin. Tai voiko tehdä jumiin kiinni hahmoihin, ymmärrätkään. Melkein ne kyllä kävi köpösti. Miksi tää meni paljon helpommin päästä? Blitz! Eikö täällä ole muuta taistella missä vaiheessa niitä Aladdinissa olevien tää... Mitä ne vartijoita vastaan on hirveet lihaskimpat ja liivit? He eivät esiinny tässä pelissä lainkaan. Tää, ne oli jo kivoja. Sitten elokuvassa ainakin. Ei sun ole mistä liikkeleet. On mutta aina ihmettelyä, että onko Jafarin voima nimenomaan tuossa kepissä vai onko se vaan niinku kunnon velho? Et mihin se tarvitsisi tätä kepakkoa, jos se oikeasti olisi noin velho? Joo. Paikalla. Se kestää siellä luvattoman kauan. Paikissa on muutkin, varsinkin tämmöisessä velhopaikissa olisi kysymys, että mistä ne niiden voimat on syntyneet. Se on aina mielenkiintoista kohtia meitä. Eikä oikein. Eikö sinusta? Ei kauheammin. No ne eikö paikallisessa nimenomaan se pointti, että tai milloin se tuntuu sinusta pahimmalta? Silloin se on oikein rukkaampi tietysti. Niin, mä itse pidän enemmänkin pahana semmoista, joka on mahdollisimman inhimillisesti uhkaava. Eli tämän takia justiinsa Frollo ja Aaturra monen tuntuvat tällaisilta pahoilta hahmoilta, koska ne nimenomaan ei ole mitään velhoja. Remmonen oli käytännössä vaan kyrpä. Niinhän se olikin, mutta siis sillä oli ase. Ja se ei pitänyt käyttää. Sitten se olisi varmaan uskaltanut ampua se mummunkin, jos olisi vielä. Mutta eipä tuo meinaa pysyä paikallaan ollenkaan saada. Ei, viimeksi tämä ei paljon iisimmin. Mä tuossa harjoittelin tänään aikaisemmin, mutta eiköhän me se tuosta... Tuokin kyrpä hakata. Saada aikanaan. Hoidettua. Meneekö tässä pelissä miten Notre Damen kellon soittaja missä vaiheessa? Ei ole Notre Damen kellon soittaja tässä pelissä. Damn. Se on kyllä mielestäni aivan liian aliarvostettu Eurooppa. Tosin Aladdin on ihan maineensa verran ja Leijona kun niistä taas yliarvostettu. Ja Frozen. No, silloin kun tämä peli tehtiin, niin kyseistä elokuvaa ei ollut vielä edes suunniteltu. Ei, siis kyllä elokuva on ollut suunnitteilla jo varmaan kuule... No silloin kun Walt oli elossa, niin silloinhan ne suunnitteli Jääkuningattarista elokuvaa. Se tuskin oli tuollainen. Ei se tollanen ollut, mutta Jääkuningattarista Hans Andersenin tarinasta, niin sitten se on suunnitelma. Ei voida sanoa, että se on sama elokuva. Ei voida sanoa, että se on sama, mutta sitä suunniteltiin. Eli silloin kyseistä elokuvaa ei suunniteltu vielä. Koska se ei ole se, vain jotain aivan muuta. Hän pohjaa, sinnekin haettiin samasta kirjasta. Tarinasta. Pohjaa voi hakea vaikka millä. No siinä Frozenissakin lukee, että onko se, ei se ole, että perustuva nimenomaan, että pohjautuu jotenkin tällaista. Että H.C. Andersen on sama asia, perustuva ja pohjautuu. Ei mun mielestä, jos se perustuu, niin se on nimenomaan oikeasti, mutta kun se pohjautuu enemmänkin vasta, että niin on ottanut vähän niinku vaan idea, että tässä on jääkuningatari piste. Koska sehän on ihan erilainen, mutta se kirja on oikeasti. Tai siis tarina. Pieni merneito on aika pitkälti jo samalla, että siinä on muutamia juttuja, mutta siinä on kuitenkin aika pitkälti samanlainen pohja. No paljon asiaa on tutustunut. Alkuperäinen Disney romaankapoika, niin sehän oli ihan niin kuin tosi tiivisti siitä alkuperäisestä tarinasta. Se myöhempi, niin se oli vähän onnellisempi. Se, joka sinullakin oli jossain vettä kokoelmassa. Joo.
semmonen tullut vissi jostain MTV3:lta vuonna nakki. Voi nakkia kertomaskaan. Niin. Se leikkaus noin 93 tai jotain semmoista. Täällä voidaan. Genie! My final wish! I want you to make me an all-powerful genie! Mennämme perään. Apua! Onneksi tässä pelissä voidaan hypätä pitkiä matkoja. Nyt joudumme taistelemaan Jafaria vastaan henkin muodossa. Ja tää on itse asiassa tosi helppo. Eli homma saa nimi on iskeä tuota lamppua. Totta kai, koska kaikki se voima on siinä lampussa. Se vaan väliin nousee tuolta laavasta ja heittelee kiviä kaikkea hommasta. En ole itse asiassa kattonut Jafarin palota moni vuosi, enkä kauhean muista, että miten se sieltä teki sen palon tuolta lampusta. Mutta kyllä tiedä, kun jotenkin siinä helppasi. Eihän se meni. Menee kohtalaisen nopeasti, kun siihen toi liikkuu niin hitaasti. On helppo harjoittaa lamppua. Niin onko Jafarin paluut ja Varkaiden kuningasta Blu-ray-muodossa myynnissä erikseen ilman, että ala dialogu? En ole varma. DVD-muodossa ainakin kirjastosta löysin. Olisiko just ollut Jafarin paluun DVD-nä? En ole varma, onko siinä kahta käännetty Blu-raylle. Joo. Mut siis DVD:n löysin kirjastosta ilman tota tätä boksia, jossa olisi kaikki kolme. Ja ainakin Jafarin paluun, niin sitten mietin, että voiko se sinä muodossa hankkia, koska mainio on autettu vuonna nakki Eloskanavalta kerran yhtenä jouluna. Mainoksesta löytyi kuulemma Coca-Cola joulupukkeja. Hauskaa. Entä varmaan oli lapsena kiva viettää joulua katsomalla Jafarin paluun. Itse asiassa televisiossa oli vielä joku tosi paha sähkösumennus joku, niin siinä on kuvanlaatu äärimmäisen huono. En mitään ihmettä. Siksi sitä on tullut katsottua paljon vähemmän kuin vaikka Varkaiden kuningasta, joka on myös nähty kerran jouluna, mutta toisena jouluna, jolla kuvanlaatu oli paljon parempi. Vau. Wow. Okay, Jafar. Back to your lamp. Jasmine? Jasmine!
Whoa, we better get out of here! Jasmine! Ja nyt joudumme pakenemaan. Okei, meidän onkalo tuhoutuu. Ainakin toistaiseksi romahtaa. Uskokseni tänne pääsee kyllä takaisin jossain välissä, mutta täällä on Trinitejä, joita ei voi vielä edes saada, niin siinä mielessä ei halua ne saada, niin tänne on pakkokin päästä takaisin. Ja se Jafar jäi sinne. Koska parista vuotta ihmiden onkalossa luulisi vähän viilentävä. Totta. Onko siellä aika kuuma onkin? Siellä on aika kuuma. Mutta mikä jottei. Hyvin siellä grillaisia varmasti lämpimämpää kuin tänä kesänä. No joo, itse asiassa mä katsoin karttaa, niin tuollaisia lämpökarttahommeleita, niin kaikkialla muualla on ollut keskimääräistä lämpimämpi kesä, paitsi Skandinaaviassa. Niin Ruotsissakin oli jo lämmin keskin vuosi. Earth to Al? Hello, you still have one wish left? Look, just say the word. Ask me to find Jasmine for you. I wish for your freedom, Genie. Al! A deal's a deal, Genie. Now you can go anywhere you want. You're your own master. But if you can, it'd be great if you could go along with them and help Sora find Jasmine. Sorry, Al. I'm done taking orders from others. But a favor? Now that's entirely different. I guess I could give that a try. After all, we're pals, right, Al? Genie. Just leave it to me! Smarmy Vizier could have had him. If someone had stuck around to give him a hand. Hey, I did my part. I brought the princess, didn't I? Jafar was beyond help, consumed by his own hatred. One should beware of letting it burn too fiercely. Whoa, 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 lighten up. I'm as cool as they come, okay? By the way, kid, have we got something special for you? Huh? We had a deal, yes. You help us, and we grant you your wish. Kairi! Go to her. Your vessel is waiting. Just remember, this is no pleasure cruise. It won't be a pleasant voyage. Why are you doing all this for me? What's the catch? Catch? What's the catch? Silly boy. You're like a son to me. I only want you to be happy. I seriously doubt that. Believe what you wish. But lest we forget, I kept my end of the bargain.
päässeet juonta vietyä hieman eteenpäin. Henki lähtee kiertämään, mä lopetan nämä hommat ja laittaa heissu hapaatun päähän. No joo, ei lähde tästä, koska heissu on tuossa itse. Mutta ai niin joo. Muuten tässä heissuilta pään irti. Ja tota, saimme uuden aseen Soralle. Kata vaatiin kapteeni Koukku. Koukkuhan se. Kapteeni Moukku. Mistä tulee tapa Koukku ensi jaksossa? Ei vielä ensi jaksossa, se taisi olla vähän ajan päässä vasta sitten. Ihan kapteeni Koukku löytyy kaikkia mielenkiintoista. Varmasti. Mikä maasta? Niin. Tosiaan, nyt voidaan tosiaan lopettaa tämä jakso ja ensi kerralla sitten mennään katsomaan seuraavaa maailmaa, että mikä se on? Sen näemme sitten. Nyt se on. Moi. Florempsis.